What's wrong, Leo? Oh, are you afraid to fall in the toilet? Come back, Leo. Ilmatieteen laitos on antanut ydinvoiman vaaran varoituksen seuraaville maakunnille: Helsinki, Uusimaa 6. syyskuuta 2014 kello 17:00 asti. Wind its tail and watch It go! Who's gonna get it first? Great help, Lucy. Come on, Leo, you can do it. Hätähälytys, hätähälytys, korvaa ydinaseiskun Suomessa, toistuva hätähälytys, hätähälytys, korvaa ydinaseiskun Suomessa, tässä Yhdysvaltojen sodassa on hyökkäys Suomeen ydinaseella, mene suojaan. Koska saatat rauhoittua sodan aikana. Voit tuoda leluja suojaan, jos käytät avaruuslaskeumassuojaa, ja sähkölelut eivät välttämättä toimi. Yeah, you